Niin, haastattelussa, keskiympärän haastattelussa Heikki Mäki, tuossa äsken kun tavattiin, niin mietittiin vähän, että mitä titteliä oikein käytetään. No, Tai taisit itse miettiä vähän sitä, että mitä tähän niin, pitää ei, sanoa. olen mä 25 vuotta ollut työstä eläkkeellä ja 3 vuotta on jo siitäkin, kun mä nämä urheilutoimittaja freelanceri hommat lopetin. Ei tosta nyt paljon titteliä jää. Niin, no tää Veritas-stadion taitaa olla sulle aika tuttu paikka, kun olet toimittajanakin täällä pyörinyt. Joo, kyllähän mä täällä voi sanoa, että jos stadionin perustamisesta lähdetään liikkeelle, niin voi olla, että 2-3 pääsarjaottelua on näkemät, että kyllä mä ne kaikki muut näkee. Ja mulla on tossa noin hyvin ikkunan takaa vakipaikka, missä vieläkin, vaikka ne enää tee, niin kukaan ei aja mua siitä pois. Ei ne kehtaa. Mitä siis siihen on joku ehtinyt istahtaa? Kyllä siihen joskus joku vieraan paikkakunnan paikallisarjo tulee. Ja silloin hän saa siinä tietysti olla, koska hän on töissä. Ja mä haen jonkun muun paikan. Niin. Mutta että käyt tosiaan edelleenkin katsomassa. Käyn, joo. Aktiivisesti. Joo. No sit jos vähän mennään ajassa taaksepäin, tai itse asiassa aika paljonkin, niin muistellaan vähän sitä sun omaa lapsuutta. Minkälainen se oli täällä Turussa? En mä tiedä, kyllä se oli varmaan aika normaali lapsuus. Kesämökillä oltiin kesät ja sitten koulu käytiin. Tietysti se jotain vaikutti sitten, että kun mä 10-vuotias olin, niin isä kuoli, niin kyllähän se sitten vaikutti tietysti siihen, mitä sen jälkeen tapahtui, mutta vähän erilaisen. Mutta kyllä mä sanon, mulla on ollut hyvä lapsuus, ei siinä mitään. Ja kaikennäköistä urheilu yritin harrastaa. Niin, se oli varmaan urheilu, ainakin niin on käsittänyt, että siihen aikaan varsinkin lapsuudessa se oli tosi, tosi merkittävässä osassa. No se, ja tämmöinen harrastaminen. Se oli ainoa. Ja pihalla pelattiin kaiken näköisiä pelejä, vaikka ei aina pallojakaan ollut, niin jotain vanhoja tennispalloja potkittiin. Nimekkäin pelaaja meidän pihalla oli toi edesmennyt kansliapäällikkö Bruur Wahlroos, joka asui samassa talossa. Et siellä se potki muiden mukana. Niin. No oliko se sitten just enemmän, että sitä vaan niinku lähialueen lasten kanssa potkittiin sitä palloa, vai oliko silloin jo tämmöistä ihan seuratoimintaa? No kyllä mä varmaan siinä 10-11 iässä tulin TPS junioreihin. Siihen aikaan oli 15-vuotiaat nuorin juniori-ikäluokka. Ja se meni sitten niin, että oli 15, ykkönen, kakkonen, kolmonen ja nelonen. Mä olin sitten siinä nelosessa ja se saattoi saada aika reippas turpis, kun se pelasi samassa sarjassa niin vanhempia vastaan ja muuta. Mutta jääkiekko ei silloin ollut. Se oli jalkapallo ja talvel jääpallo. Niin, no Turun palloseuran perustamiskokous pidettiin 24. lokakuuta 1922. Ja sun isä Uuno Mäki oli seuraa perustamassa ja toimi sitten myöskin seuran puheenjohtajana. Joo, eihän yksi ihminen sitä perusta, 43 miestä siellä on kuulemma ollut, mutta siinä oli semmoinen alustava kokous, jos valittiin semmoinen alustava toimikunta, missä oli 3 miestä ja isä veti sitä ja sitten hän oli seuran puheenjohtaja sitten kuolemaansa asti 41 keväällä. Niin, sä sanoit, että sä olit 10-vuotias silloin, kun isä kuoli. Mutta joo, mä oon 30 syntynyt, että mä olen 40 joulukuussa täyttänyt 10. Joo. Muistatko, että minkälainen mies Uuno Mäki sun isä oli? Kyllä mä muistan semmoisia, kun radio kuunneltiin jostain kisoista ja Suomen lippu kannettiin kesämökillä. Ja
tästä 30-luvun mestaruussarjan ottelu, joita mä sitten niin kuin isän käsipuolesta pääsin katsomaan, niin mä muistan ehdottoman varmasti Helsingin IFK ja Viipurin Sureet. Viipurin Susilla oli se poikittaisraitainen harmaa punainen paita ja IFK nyt se oli tietysti IFK. Niin no, tosiaan kun isä oli mukana perustamassa TPS, niin sulla ei varmaan ollut mitään muita vaihtoehtoja kuin TPS. Ei. Hyvin aktiivi. Mä olin kyllä Turun Urheiluliitossa yleisurheilussa ja sit myöhemmin koripallosta, missä mun tuli tämä oma urheilun päälaji, kyllä sit koripallosta. Mut ne parhaat vuodet meni sit Turun NMK-yskuun. Mut Urheiluliitossa mä niin kuin aloitin. Ja Urheiluliitossa mun mielestä se on aika kuvaavaa, kun mulla on koton palkintolusikka alle 17-vuotiaiden 10-ottelusta. Ja se on 17 palkintoa. Ja mä en ollut synkään viimeinen. Se, että munkin jälkeen oli vielä joku, yrittäkää nyt järjestää 17-vuotiaille 10-ottelu, mihin tulee yli 20 osanottajaa kaupunkissa. Ei tule mitään. Ei varmasti. Siihen aikaan ei mun käsittääkseni myöskään ollut mitään tämmöisiä erillisiä jaostoja, vaan toimittiin niinku sen saman TPS. Sama. Jaostot tuli aika myöhään. Mä luulen, että saa mennä 60-luvulla asti. Luuletko, että nykypäivänä toimisi se, että oltaisiin kaikki lajit sen yhden alla, vai oliko se vaan sitä aikaa silloin? Todennäköisesti se ei nyt sit toimisi, vaikka mä tietysti toivoisin, että olisi vain yksi TPS, eikä olisi jääkiekko TPS, jalkapallo TPS, salibandy TPS ja niin edelleen. Mutta kyllä tämä talous on, kun jokaisella on oma talous ja se vanha Turun palloseura ry, niin sille ei ole niinku mitään muuta kuin nimi ja perinteet. Ja mä osaan sanoa. Niin, susta ei tullut sit kuitenkaan jalkapalloilija, vaan niin kuin sanoit, ei tullut. Mä olisin mielessä tullut, mutta kun mä en pärjännyt. Niin, susta tuli korispelaaja, koripallovalmentaja myöskin, eikö näin? Kyllä mä mestarsarjassa pelasin ja mestarsarjan joukkueet valmensin ja olin myöskin mestarsarjan erotuomari. Silloin se oli mahdollista. Ei nyt ehkä samaaikaisesti, mut kuitenkin. Niin. Mut se oli sitten sitä aikaa. Mut ilmeisesti se jalkapallo on kuitenkin se rakkaus. On se kyllä. Kyllä se on ehdottomasti. Niin kuin se, mä pidän sitä niin kuin ykkösurheiluna elämäni loppuun asti varmaan, ettei ei siinä mitään. No, nykyään sä pidät yllä tällaisia TPS:n mustia kirjoja. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No se on nyt mun viimeinen side tähän TPS:ään, joka on voimassa. Yksi ne katkesta sai juuri keväällä, kun mä oon parikymmentä vuotta, niin olin, kun TPS on TPS-seniorit, jotka kerran kuusi kokoontuu kahville. Ja silloin niitä, kun oli niitä tilaisuuksia, niin kaverit sanoi, että Hessu, sä kun tunnet niitä pelureja ja valmentajia, niin eikö sä voi hommata niitä tänne puhumaan? Ja mä sitten olin niinku, en mä tiedä, miksi tässä sanoisi ohjelmapäällikkö tai mikä semmoinen, että mä jokaiseen kokoukseen niin kuin yritin ainakin. Ei ne nyt ihan aina onnistunut, mutta siellä oli kapteeneita, puheenjohtajia, valmentajia, huoltajia, kaikki semmoisia eri sidosryhmiä ja muuta. Mutta tästä hommasta mä pääsin eroon, kun se rupesi stressaamaan, niin ihan nyt huhti-toukokuussa, että nyt on ollut vissiin yksi tilaisuus, kun on toinen kaveri hoitanut. Mutta sitten tämä mustakirja on jäänyt ja sitä, kyllä mä sitä on sen verran niin kuin seuraajaa siinä
miten mä nyt sitten sanoisin, varmistanut, että jos musta henki lähtee, ettei se niin kuin lopu siihen. Kun mun mielestä se on hirvittävä juttu, jos vaikea se ole sen merkillisempi, niin kun sitä on sentään 92 vuotta pidetty, että se loppuisi siihen. Tämä Möttösen Heikki, joka on TPS-tiedottaja jalkapallossa, niin hän on luvannut ottaa se haltuun, jos muuta tapahtuu jotain äkillistä. Niin, eli niissä mustissa kirjoissa niissä on jokaisesta TPS:n pelaamasta jalkapallo-ottelusta. Joo, ja mulla kerran yhdessä haastattelussa kysyttiin, että kelpaako siihen muutkin kuin mestaruussarja ja liigapelit? Mä sanoin, totta kai kelpaa. 20-luvulta, kun sitä alettiin pitämään, ei ollut muuta kuin pokaaliotteluja ja piirisarjaotteluja ja sitten Suomen mestaruus. Pelattiin kuppina, että siinä sitten oltiin mestaruussarja, perustettiin 30. Ja onhan se sen jälkeenkin ollut alhaalla vissiin 4 kertaa ja kyllä ne kaikki siellä on. Lisäksi on kansainvälisiä otteluja, kuppotteluja. Ja ne on. Kriteeri on se, että pelataan 90 minuuttia on erotuomari ja joukkueet vastakkain. Että se on niin kuin tavallaan virallinen jalkapalloottelu. Ja niitä on nyt kertynyt muutama sinne kirjaan. No siinä niin kuin tuossa vähän äsken puhuttiin, niin tämä iltainen peli on järjestysnumero 3108. Onko siellä yhtään virhettä niissä kirjoissa? On varmasti. Tämä semmoinen kirja on kuin Pelimiehet, jonka teki semmoinen tamperelainen Markku Kasila, missä on noin kaikki Suomen mestaruussarjan pelaajat jalkapallossa. Oliko se nyt vuoteen 2007 asti? Ja se kävi tämän koko kirjan läpi ja sanoi, että hei, täällä on yksi sama mies, joka on pelannut kahdessa paikassa. Että ei voi olla totta. Totta kai. Virhei tulee. Niin. Kauden aikaa mä kerään nykyisin se semmosi niin kuin A4 lapuilla sen kokoonpano ja ne tiedot. Ja sit kun kausi ohi, niin marraskuussa mä oon viety siihen kirjaan. Lisäksi siinä on paitsi kompanot, niin jokainen mies kun on pelannut edes yhden ottelun TPS:n edustusjoukkueessa, niin saa semmoisen rekisterisivun sen nimensä, että siellä lukee jopa Martin Saarikan kanssa, joka se pelasi se 2 minuuttia se häpeän siellä Helsingissä. Niin siinä on sitten se päivämäärä, koska hän on pelannut ensimmäisen ottelunsa. Ja sitten siihen on vedetty aina joka vuosi, kuinka paljon tuli lisää. Ja siinähän Heikki Suhonen johtaa niin kuin ylivoimaisesti pitkälti yli 600 ottelua. Pauno Kymäläinen on toinen, joka on hyvin lähellä 600. Mutta nykyisin ei semmoisia tule. Nykyisin pelaajathan menee sinne, mihin ne maksetaan. Et ei enää paljon. Kyllä seura-ikonit on joka seurat nyt harvinaisia. Niin, no jos puhutaan sitten tästä nykypäivän TPS:stä ja jalkapalloseuran tilasta, niin miten sä näet tämän nykytilan? Nythän on, niin kuin kaikki jalkapalloystävät tietää, niin ollut aika vaikeita aikoja viime kuukaudet. Kyllä se tietysti harmittaa ja eniten mun harmittaa se, että se ei ole näiden ihmisten vika, jotka nyt tekee töitä. Ne on tehnyt kovin ja paljon ja parhaansa. Mutta ei nyt oikein viitti ruveta oikein vanhoja kaivelemaan, mutta kyllä se meni tuossa joku vuosi sitten vähän harha teille, kun rahaa oli, kun sitä tuli sivulta ja sitä niin kuin totuttiin käyttämään. Ja sitten hankittiin sarja aika nimekkäin valmentajia, jotka oli niin kuin, voiko sanoa mediaseksikkäin, mutta viime vuosi tietysti oli paha, jolloin oli kallis joukkue, joka ei menestynyt. Niin. Ja varsinkin se juuri jäi ne varmat eurorahat saamat, kun hävittiin
luksemburilaiselle. Mikä tietysti on jalkapallossa aina mahdollista. Mutta siinä on nyt kokonaan eri miehet kuin viime vaali. Eri toimitusjohtajia, eri päävalmentajia ja muuta. Et eihän TPS mihinkään uppo. Se on se ennenkin sarjassa pudonnut. Mä oon ihan varma, että kuluu. Et 10 vuoden päästä täällä on varmasti TPS, kun se on niin vahva brändi Turussa. Niin. Tuossa vähän eilen puhuttiin Jukka Lehtovaaran kanssa siitä, ja hän jopa pikkusen ehkä kritisoi sitä, että nykyään ihmiset hylkää seuran liian helposti, että kun seura ei menesty, niin ei käydäkään enää katsomassa pelejä. Oletko sä huomannut tämmöistä? Se on tosiaan. Sitä mä ihmettelen, että mihin se on niin kuin häipynyt. Ja päinvastoin tämän vuoden TPS pelasi 1-0 häviöistä huolimatta, niin on pelannut huomattavasti miellyttävämmin, on sitä katsoa, kuin viimevuotinen joukkue, joka pelasi toisella taktiikalla, mistä tuli pinnoin, mutta tämä on ollut niin kuin hauskempaa ja elävämpää. Mutta se on kyllä käsittämätön, että semmoinen keskimäärin. Onhan se vissiin parhaana vuonna ollut liki 5000 nyt tämänkin Veikkausliigan aikaa. Niin, että se on pudonnut tänne nyt 1500 korville. Niin mun on paha sanoa, kun ne on koskaan maksanut näihin peleihin. Miksi ne jää pois? Nythän sitä erityisesti kaivattaisi sitä tukea. Mutta sä nyt aika pitkällä TPS-kokemuksella niin sanot kuitenkin, että TPS nousee tästä vielä. Että. Varmasti nousee. Mä rupesin tässä miettimään, että se on ollut, olisiko tämä nyt sitten viides kerta, jos se putoo. Mutta eihän se putoakaan. Kolme pinnaa tulee tänään ensimmäisen kerran ja kyllä niitä tulee. Näin toivotaan. Mm. Kiitoksia, Heikki Mäki. Kiitos.